Voikosken palvelukeskuksessa me palvelemme asiakkaita koko Suomen alueelta. Itse olen päässyt kehittymään tässä työssä tosi paljon. Olen päässyt erilaisiin koulutuksiin ja palavereihin mukaan, missä oppii uutta. Ja päässyt eteenpäin myöskin tässä jo uralla 2,5 vuoden aikana. Niin me otetaan Voikosken uudet työntekijät vastaan tosi innoissaan. Kaikista tärkein on se asiakaslähtöisyys ja se, että hoidetaan asiakkaan asiat alusta loppuun asti hyvin.